Teurastaja tässä, terve. Nyt olisi unboxing videon aika ja tämmönen MVP Axiom Streamline Diskin Gyro Balosa Box 2023. Joo, aluksi mietin pitkään, että teenkö me tästä unboxingia vai en. Mutta en halunnut pettää teitä kanavan katsoja ja hommasin tämmöisen boksin, hain sen tuolta Powergripiltä, kun kävin siellä yhtenä päivänä. Menin sinne ostamaan tämmöistä Simon Lisotten timelapse-kiekkoa, tämä on siitä se special edition. Siitä on myös semmoinen stokkirani saatavilla tällä hetkellä. Itse vähän toivoisin, että täältä boksista tulisi tämä timelapse-kiekosta se prototyyppi. Niitä tehtiin niin vähän sitä ekaa runia, että sitä ei tullut esimerkiksi PG-lekään, kun olisi tullut kymmenisen kappaletta. Ja niitä tuli niin vähän, ettei niitä laitettu edes myyntiin siellä. Eli niitä on aika harvassa. Ja Jenkeissä olen nähnyt tai kuullut, että siellä on maksettu 250-300 dollaria yhdestä semmoisesta prototyypistä. Ja tiedän, että niitä on ollut näissä bokseissa mukana. Saa nähdä, käykö teurastajalla munkki. Mutta pitemmittä puhetta, lähdetään katsomaan mitä tuolla on. Semmoinen ajatus mulla on myös mielessä, että tässä kun on näitä unboxing-videoita tehty, niin on myös aina arvottu sieltä niitä kiekkoja. Tämän boksin maksoin itse, se oli hinta oli aika kallis, oli yli 100 euroa. Ja ajattelin kyllä, että pidän niistä kiekoista itsellä suurimman osan, koska tiedän, että siellä on monta kiekkoa, mitä haluan itsellä pitää. Ja sitten ajattelin niin, että tähän mennessä ne arvonat on ollut kaikille. Ja teurastajan kanavalla on jonkun verran myös semmoisia jäseniä, jotka myös maksaa siitä, että ne on siitä jäsenyydestä. Ja heille ei oikeastaan mitään erityisiä etuja tule siitä maksamisesta. Silloin tällöin olen järjestänyt jonkun arvonnan vain kanavan jäsenille. Ja ajattelin, että näistä Gyro Balosa Boxin kiekoista arvottaisiin sitten muutama sinne kanavan jäsenille. Vain ja ainoastaan kanavan jäsenille. Ja sinnehän pystyy niin kuin pienellä panoksella liittymään. Euro on pienin, mitä voi maksaa sinne, niin pääsee kanavan jäseniksi. Sitten siellä on eri levelit. Siellä muistaakseni bar-taso on euro. Pöyritaso taisi olla ehkä joku, olisiko ollut 5 euroa. Sitten oli eagle-taso, vähän enemmän, parikymppiä. Ja albatrossi, olisiko ollut 50 tai jopa 100 sen. Niitä albatrosseja ei ole näkynyt, eikä pöydejä siellä on ollut ja baareja siellä on ollut. Huima kiitos kaikille jäsenille, koska just niiden avulla pystyy tätä kanavaa ylläpitämään ja parantamaan sitä laatua. Kuitenkin koko ajan tällä kanavalla on isommat menot kuin tulot. Ollut aina näin ja tulee varmaan aina olemaankin. Mutta hei, minä tiedän, että tämä MVP-boksi on semmoinen, että jos minä tästä päältä sen aukasen, niin sieltä ne kiekot ei olekaan siellä pinossa, vaan ne on siellä lappeellaan. Minä tein niin, että minä aukasin tuolta pohjasta sen, sillä nyt ei sinänsä ole mitään väliä, mutta en halua rikkoa tuota hienoa etikettiä, missä lukee tuo boksin sisältö. Lyhyesti voin kertoa, että sieltä pitäisi tulla, täällä on kerrottu, niin täällä on 6 kiekkoa. Yhteensähän tässä on muistaakseni 10 tai 11 kiekkoa, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kiekkoa. 6 kiekkoa, niistä on tämmöisiä mysteerikiekkoja, joista on 4 L2 ja 2 on sitten MVP ProShop-diskejä. L2, en tiedä mitä tarkoittaa, ne on varmaankin tämmöisiä jotain, ne ei ole kierrätysmuovista tehtyä, mutta ne on vähän niin kuin X-outteja, olisiko näin. Sitten siellä on yksi kappale Axiom Diskin Eclipse R2-muovilla Neutron Graveä. Se R2-muovi on se Recycled-muovi, eli kierrätysmuovia. Yksi kappale Axiom Diskin Eclipse R2 Neutron Hexejä. Yksi kappale Axiom Diskin Eclipse R2 Neutron Envyjä. Maukkaita kiekkoja. Teurastajan lempikiekkoja Envy, Hex, Grave. Sitten siellä on lisäksi MVP-diskin Eclipse Glitzi. Ja se mitä olen nähnyt jenkkivideoita, niin ne on ollut painavampia glitsejä kuin mitä on tähän mennessä ikinä tullut markkinoille. Siellä on ollut jopa 165 grammasia glitsejä. Kun muistelisin, että Suomeen mitä ja Eurooppaan tuli glitsit tähän mennessä, ne on ollut enintään 154 grammasia, eli tosi alipainoisia. Ja sitten siellä on MVP Disc Sportsin Neutron Detour, joka on sitten James Conrad-line ja tämmöinen uusi midari, joka tulee siihen Hexin ja sitten, oliko se Uplinkki, semmoinen alivakkaampi midari, niin siihen väleihin.
Mutta avathan tämä täältä pohjasta päin, eli täältä päin. Noin. Ja noin. Sillä ei ole siis mitään väliä, että minä aukasin tämän täältä pohjasta, koska minun ymmärtääkseni ne kiekot on siellä kaikki sitten lappeillansa kuitenkin. Ja ne kaikki kiekot näen tästä niin kuin rimmistä. Koitan avata tämän boksin niin, että ne kiekot näy saman tien myös sinne katsomoon sitten, että kaikki, että mitä värejä tulee. Eli näenkö minä sen aukasen. Me itse sieltä kyllä valitettavasti näen aika hyvin, että minkä värisiä rimmejä siellä on, mutta nyt te ette näe. Ja se on niin kuin minun mielestä se tämän videon yksi juttu. Ja minä lähden täältä aukaisen näitä, silläkö ei ole väliä, että kummasta päästä minä lähden, mutta minä lähden sillä lailla, että minä lähden täältä itsestä poispäin. Se on niin kuin pohjan ali, se on niin kuin pinon alimmainen, eli siellä pitäisi olla ehkä joku jännittävin kiekko. Niin otetaan pinon päällimmäinen, eli täällä minussa päin laatikkoa on ne kiekkojen kansi ylöspäin, niin minä oletan, että se on vähän niin kuin päällimmäinen, niin lähdetään sieltä liikkeelle. Täältä tulee lap second kiekko, ja tämä on tämmöinen kokonaan eklipsejä. Itse asiassa voisin tässä välissä tehdä semmoisen, että käyn hakemassa UV-lampun. Ja näin nopeasti minä sain haettua sen UV-lampun. Mulla on tämmöinen vähän jytkympi malli, ja tässä on itse asiassa semmoinen teurastajan tipsi teille kaikille, että jos tuolla pimeässä pellaatte teillä UV-lampu mukana, jos hommaa tämmöisen jojon tähän, jojoavaimen perään, niin silloin kun tämän kiinnittää tuohon reppuun kiinni jostakin kohtaa, niin tämä lamppu ei varmasti tipu sinne pimeään metsään. Koska ainakin mulla on se meinannut tippua monta kertaa, mutta ei paljon mennyt kovin kauas, kun se on ollut tässä jojossa kiinni. Tällä voitaisiin vähän kurkata, että minkä väristä eklipsejä tässä mahtaa olla. Onhan tuohon vähäksi aikaa tuo UV-valo, niin toivottavasti se siitä selviää ilman, että tarvii edes valoja sammuttaa. Väittäisin, että se selviää. Siitä me nähdään. Tämä ei ole sitä parasta vihreätä, vaan tässä näyttää olevan tuommoista, mikähän tuo väri on nytten. Mä olen aina niin huono näissä väreissä, mutta se on niin kuin violetti. Luumun värinen. Jotakin sinne päin. Ne on varmaan kaksi ihan eri väriä, mutta semmoinen sinertävä violetti väri ei todellakaan teurastajan mikään lempiväri näistä UV- tai eklipsiväreistä. Tämä kiekko, onkohan tämä sitten heksi? Hurkataanpa. Täältähän se pitäisi näkyä täältä rimmistä. Ja tuolla lukee jotakin. Vitsi, että lukee muuten huonosti. Ja tämä kiekko oli heks. Itse en sitä täältä saanut omilla silmillä nähtyä, joten pyysin oman nuoren ja kauniin vaimoni tuolta katsomaan, että mitä siinä lukee. Ja hän kyllä sai kaikki tekstit täältä selville. Minun pitää varmaan mennä Specsaversille ja hommata uudet kakkulit. Mutta heks, upea täysvärinen heks. Sitä rimmiä me ei katsottu, että millä värillä se rimmi hohtaa. Senkin me voisin tästä äkkiä tsekata. Ja tuo kansihan meillä oli tuommoista, no se on tämmöistä enemmän tämmöistä vihreämpää väriä. Ehkä saattaa olla tuo väri jopa sitä sinertävääkin, mutta anyways. Tämä heksi on ollut tämän vuoden semmoinen suosikkikiekko, koska siitä tuli muun muassa se Simon Lisotten Halloween-versio, jota oli neljällä erilaisella stämpillä ja monella eri värikombinaatiolla tuota Eclipse-muovia. Sitten seuraava on terävärimmisempi kiekko, ja kohan se tulisi timelapse, prototype. Täältä tulee lap second, ja tämä ei varmastikaan ole kyllä sitten timelapse, koska tässä on tämmöinen sininen rimmi. Tämä on tämmöinen nopea kiekko, aikamoinen driveri. Siinä on varmasti jollekin hyvä kiekko, miksei vaikka teurastajalle. Ja täällä lukee, että tämä on teleport. Ihan outo kiekko mulle. Voin laittaa tuohon grafiikkoihin sitten tuota, niitä lentoarvoja, niin tulee myös teurastajalle tutummaksi kiekko. Mutta tämä on tämmöinen leveärimminen kiekko. Jos sitä vertaa Simon Lightning, niin tässä näyttää olevan, tai tähän timelapsiin, niin aika samanlainen tämä rimmin leveys. Eli onko tämä sitten joku 12 nopeuksinen? Minun tietääkseni hirveästi 12 nopeuksissa kiekkoja ei ole ollut Axiomilla ja MVP:llä. Tämä Simon Line mahtaa olla lähimpänä sitä. Mutta olisiko tämä sitten 11 tai 13? Miksi ei ole se 12 nopeuksinenkin? En tiedä. Tämä on potentiaalisesti menossa sitten sinne jäsenten arvontaan tällä hetkellä, jos kunhan kahteen eri pinohon. Tuo heksimmin varmaan
harkitsen pitäväni itselläni. Seuraava kiekko on väylis selkeästi. Ja tämmöistä läpinäkyvää muovia, Lap Second, on myös se. On kauttaaltahan tämmöistä vihreätä väriä. Mukava, kun on vihreätä sekä tuo keskiosa että tuo rimmi. Ja tämä on Crave. Crave on niitä suorastaan parhaita kiekkoja tällä tallilla, American Trilogilla. Ja tämä on tämmöinen hidas väylädriveri, vähän ehkä alivakahko, lentää aivan sairaan pitkälle, lentää yhtä pitkälle teurasteella kuin Dessut About, vaikka tämä on vain 6,5 nopeus. Ja nyt tämä on tämmöisellä premium-muovilla, tämmöisellä läpinäkyvällä. Ja en tiedä kumpaan pinhoon. Tämä väri ei ole ehkä se, mikä teurastaja niin kiinnostaa, niin panhan tuonne arvontapinhoon se. Ei ole ahneita. Mieli saattaa muuttua vielä matkan varrella. Seuraava putteri. Tämä voisi olla joku proksi tai envy sitten. Miksei joku muukin. Saattaa olla vaikka atomikin, you never know. Täällä lukee, että tämä on proksi. Ja 170 grammanen Lap Second kiekko. Täällähän luvattiin, että täällä on niitä, oliko 6 kappaletta niitä L2, eli Lap Second, joo. Nyt selvisi mullekin, mikä oli se L2. Sehän on Lap Second. Ja proksi on hyvä kiekko. Olen sitä heittänyt. Se on vähän envyä alivakkaampi tai suorempi. Ei tämä varsinaisesti hirveän alivakka ole. En tiedä kumpaan sekään. Panhan eholle tuohonpin. Seuraavakin on tämmöinen hithampi kiekko. Tämä ei varmaan ole Glitz, mutta olisiko tämä se Glitzin isoveli. Ja täältä tulee tämä Digital Gyro Balloon, se 2023 stämpillä. Tämä on sitä R2-muovia, eli Recycled-muovia. Sen tunnistaa sitä, että nämä on tämmöisiä mustia yleensä ne värit. Tässä on Eclipse, tämä rimmi, ja tämä kiekko on envy. Eli tämä on 172 grammanen, ja on hieno, on hieno. Kurkathanpa vielä, että minkä värinen rimmi siinä on, että mitä väriä se alkaa meille hohtaamaan. Se on sitä parasta vihreätä. Kävi hyvää mäihä teurastajalla, sanotaanko suoraan näin. Ja tämä on ehdottomasti se, mikä jää teille teurastajalle sitten keräilypuolelle. Ja miksei joku päivä käyttöön. Siinä on 5 kekkoa nostettu ja seuraava on taas tämmönen midarin tuntunen, miksei vaikka putterikin, mutta midari väittäisin. Ja täältä tulee taas tämmönen MVP Gyrobaloosa kiekko. Olisiko tämä nyt se James Conradin väylis? Katsotaanpa sen nimi, mitä täällä lukee. The Tour, kyllä. Tämä on se James Conrad. Ja nyt sattui kyllä taas teurasteella älytön munkki. Nimittäin tämmöinen keltainen väri on varmasti yksi hienoimmista, mitä näistä The Tourista voi tulla. Keltainen, pinkki. Siinä ne on ehkä ne parhaat, mitä voi saada. Ja tämä keltainen on kyllä erityisesti miellyttää teurastaja. Elikkä Conradin uusi tämmöinen Conradin linjaston kiekko. Vähän suorempi väylis, midari, The Tour, ja siitä ei ole epäilystä kättäkö sen mistä tuohon teurastajan omhan pinhoon. Sitten lähdetään katsomaan, seuraava on kyllä Glitzi, tai sitten tämä on se Glitzin isoveli, jonka nimeä nyt en muista. Täältä tulee tämmönen Gyrobaloosa stämpillä oleva Eclipse, ja tämä on melko varmasti sitten Glitzi. Katsotaan, mitä täällä lukee. Kyllä, tämä on Glitzi. Ja katsotaanpa, minkä värinen hohto tässä kiekossa mahtaa sitten olla. Heti näyttää vihreältä. Nyt kävi taas mäihä. Eli tämä vihreä hohto on se selkeästi hohtavin ja paras, mitä näissä MVP:n kiekossa on. Se on minun mielipide. Rimmi tässä ei ole hohtava, vaan se on ihan tämmöinen valkoinen. Sen näette tuosta nyt. Mutta joo, ja tässä on paino, mielenkiintoinen, 164 grammaa. Mäihä. Eli tämä on varmaan niitä maailman painavimpia glitsejä, mitä on ikinä tehty. Näitä ei sitten kaupasta saakaan, ainoastaan tästä boksista, joka on varmastikin tällä hetkellä Suomessa jo melko lailla loppuun myyty. Jos ei ole, niin kannattaa kyllä tarttua ehkä tilaisuuteen. Sen mietin, että eräästä Euroopan suurimmasta frisbeegolf-myymälästä se on jo loppumyyty. Sitten tulee, tämä varmaan sitten on taas semmoinen Crave-kiekko, mikä tuosta tuli jo aikaisempi Lap Second, mutta tämä ei ole Lap Second, vaan tämä on R2-muovia, eli sitä Recycled, kierrätettyä muovia.
on tämmöisellä uudella stämpilästä lähtee pääkallojen silmistä jotkut laserit tai vastaavat signaalit. 168 grammanen ja tämä on Grave. 168 grammanen Grave on varmasti yksi sitä parasta. Eli tämä kääntää jo yli teurastajan kehitosta, joka tarkoittaa sitä, että kun se vähän kääntää yli, niin tämä lentää hurjan pitkälle. Sitten jos me heitämme niitä täyspainoisia kreivejä, niin ne on jo pikkusen vahkaampia, että niitä ehkä joutuu laittamaankin jo sitten pikku annukassa käestä, tai sitten jos on vähän vastatuulta. Tässä on muuten mahdollisesti Eclipse tämä rimmi. Katsotaan mikä väri sieltä löytyy, ja onko tämä edes Eclipse? Ei tämä välttämättä ole. Ainakin aika huonosti lähtee tarttumaan valo. Kyllä se on Eclipse, mutta se on tämmöinen vaalean sininen Eclipse. Ei varmaan kunnolla edes näe sinne. Jos se olisi ollut sitä vihreätä väriä se Eclipse-rimmi tuossa, niin sehän olisi loistanut niin kuin naapurin asti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kekkoa on ostettu äkkiseltä laskettuna, 3 vielä jäljellä. Ei ole vielä timelapsea näkynyt. Jos se on siellä se prototyyppi, niin se on varmana pohjimmaisena, koska ne on aikamoisia herkkuja, sitten niin kuin aarteita ja arvokkaita kiekkoja. On tässä tullut ihan hyviä kiekkoja nyt tähänkin mennessä, tykkään kyllä. Yhtään kiekkoa ei ole semmoista, ainoa tuo teleportti on vähän semmoinen, että joo, että no mikähän se on. Mutta sekin saattaa olla hyvä kiekko. Sitten jatkuthan R2:lla, tulee taas tämmöinen digitaalistämpi. Tässä on 3 eri väriä tässä stämpissä ja siitä ei sen enempää. Ja 176 grammanen Hex. Elikkä Hexia pukkaa lisää. Ja katsotaanpa mikä on tässä Hexissä, niin rimmin väri. Onko taas... No, tämä on taas tämmöstä laimeata sinistä väriä. Mutta no problem. Ei tämä heitto menisi teurastajalla anyways. Hex menee tähän pinhoon. Jos nyt niinku mietitään tätä kokonaisuutta, mitä on tullut, että mitä teurastaja itse haluaa pitää ja mistä saattaa jopa luopua, niin tällä perusteella tähän mennessä on aika hyvä boksi tullut. Harvasta boksista niin kuin itsellä jää noin monta kiekkoa, jos olen etukäteen päättänyt, että sieltä laitan myös arvontaan. Ja nämäkin, proksi, heksi ja se teleportti, niin näistäkin voi ihan hyvin nostaa heti 2 kappaletta tuohon pinhoon, no problem. Mutta mulla on proksia olemassa ja on niitä, eikö kreivihän täällä oli, ja kreivejäkin mulla on useammanlaista olemassa, niin ei saa olla ahne. Seuraava on taas tämmönen midarin tuntunen kiekko. Tämä on niitä ProShop-kiekkoja, MVP ProShop. Aika hienolla tämmöisellä, onko tuo nyt virlyä vai mitä tuo onkaan. Ja tämä on tota streamlinea, koska tämä on yhtä muovia. 177 grammanen. Ja katsotaan mitä täältä löytyy. Echo. Echo on mulle outo kiekko. Ei sano mitään. Mutta tuota, lähtökohtaisesti se lähtee tähän pinnoon. Viimeinen kiekko on leveärimmisempi. Eli nyt on niinku toivoa siitä timelapsesta. Ja hitsi viekö, jos sitä tulee se timelapsen prototyyppi, niin tämä boksi on kyllä sitten semmoinen jackpotti, että huhhuh. Häätyn myöntää, että hivenen jännittää. Mulla ei yleensä ole niinku arvonnoissa tai monessakaan asiasta omasta mielestä ollut tuuria. Ehkä on jonkun toisen mielestä ollutkin. Näissä bokseissa mulla on ollut hyvää tuuria, häätyy sen myöntää, mutta jos puhutaan niin koko maailman pituisesta aikajanasta, joka minun tapauksessa taitaa olla jo 47 vuotta pitkä, niin olemme kerran voittanut arvonnasta yhden ison muumipapan, silloin kun olin mopoikäisenä kolarin sen aikaisesta T-kaupasta voitin sen. Ja se nyt ei ollut ihan jackpotti, kun ei semmoinen mopoikäinen enää semmoista metrin kokoista muumipappaa välttämättä tarvi, mutta sen muistan, että semmoisen päävoiton olen jostakin arvonnasta kerran voittanutkin. Mutta lähdetäänpä katsomaan, mikä tämä on. Tämä, en tiedä mikä tämä on. Stämppi tässä on ainakin ihan mielenkiintoinen, tuommoinen vähän erilainen. Ja käännetäänpä toisinpäin. 158 grammanen, eli aika kevyt kiekko. Octane. Ja tässä on varmasti, voisi olla ihan hyvä kiekko, miksei vaikka teurastajalle. Tämäkin on aika leveä rimminen. Vanhan taas speksit tuonne grafiikoihin sitten, niin tiedätte teki. Octane lähtee tähän arvontapinhoon. Sitten boksi onkin tyhjä. Ei tullut teurastajalle ihan sitä jackpottia, mutta
täytyy sanoa, että aika hyvät kiekot siellä kuitenkin oli. Ja käännethän mä tuon lautakin nyt niin kuin vähän niin kuin oikein päin. No, timelapse mulla on, mutta ei sitä prototyyppiä. Ei sitä tiedä, jos sen joskus elämässä jostakin saapi. Rahalla sitä tuskin raski ostaa, koska ne on sitten niin kalliita. Mutta jäsenarvonthan, tämä oli se, oliko tämä Octane, kyllä. Tämmöisellä stämpillä, jossa on tuommoinen vähän riskimmän näköinen hahmo. Kenties jotakin aurinkoa kesyttämässä, en tiedä, jotakin tulipalloa. Sitten täällä oli tämä ProShop-kiekko. Tämä oli se Streamlinen Eco-midaari. Oikein nätti se virlykäs kiekko. Siitä jollekin onnelliselle teurastajan kanavan jäsenelle. Lab Second Proxy, viimeisen päälle hyvä kiekko, heittoputteri. Miksei vaikka puttiputterikin. Tässä ei ole ihan sitä kovinta muovia, vaan tämä on tämmöistä pikkusen pehmeämpää muovia. Sitten oli tämä Crave, joka oli kokonaan vihreä, upea väriyhdistelmä. Ja sitten oli, mikäs tämä olikaan, tämä oli se teleportti, hieno pinkki teleportti, siitä jollekin vähän terävämpi rimmistä kiekkoa jollekin jäsenelle. 2, 3, 4, 5 kiekkoa lähtee jäsenarvonta. Ja sitten kun tiedät, että teurastajan kanavalla ei hirveän paljon niitä jäseniä ole kuitenkaan, eli niitä maksavia jäseniä, niin aika hyvä chanssi on voittaa sieltä kiekkoa. Ja saa pistää kautta vähän ekstra valueta sitten sille omalle jäsenyydelle. Jos ajattelet tämmöinen yksi pannu on vaikka 15 euron arvoinen ja jos eurolla ostaa jäsenyyden, niin siinä olisi niin kuin 15 kuukautta valueta heti, jos sattuu voittamaan. Näin minä ainakin asiasta ajattelen. Panhanpa nuo tuohon. Sitten mitä jäi teurastajalle, niin kurkathan nopsasti. Tämä oli tosiaan se heksi. Ja tässä oli semmoinen tummempi rimmi, tuo Eclipse-rimmi. Ja nämä oli R2 ja kaikki nämä, missä on tämä musta. Ja tämä oli Crave. Ja R2-muovia kans. Sitten oli tämä Eclipse 164 grammanen klitsi, jossa oli, no tämä keskusta on Eclipse-muovia, oli sitä parasta vihreätä. Sitten täältä löytyi tämä James Conradin uusi Tour Series-kiekko, tai Conrad Linen kiekko, Death Hour. Ja oli upealla keltaisella värillä, tykkään tosi paljon, että se oli just keltaisella. Sitten täällä oli 172 grammanen R2-muovilla oleva Envy. Envyä mä olen heittänyt paljon, mulla on ollut niitä oikeastaan kaikilla muoveilla, mutta eniten mä olen tykännyt siitä perus ämpärimuovin firm-muovisesta tai firm-jäykkyydellä olevasta, eli jäykällä muovilla olevasta Envystä. Se ei ole ollut niin vakkaa itselle, se on ollut tosi suora ja kuitenkin luotettava. Ja sitten täällä oli tämä Total Eclipse Hexi, jossa ei ollut sitä parasta mahdollista Eclipse-muovia, mutta hieno yksilö. Ehkä tuosta voi vaikka, jos haluaa, niin pyyhkästä vielä tuon Second Lab Stampin pois, niin sittenhän sen voi vaikka värjätä sen kiekon jollakin värillä, jos haluaa, tai värjäyttää. Miksei tähän voisi värjäyttää vaikka teurastaja Stampin? Tuossa naapurin herra on taitava värjäämään kiekkoja, niin hänhän sen saattaisi vaikka tehdäkin. Mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon ja lisää on unboxingia luvassa. Teurastajalle on postissa tulossa ainakin pari kappaletta niitä Discmanian bokseja punaisia. Ja sitten tässä on tietenkin Glass Discilta tulossa tälle vuodelle vielä boksia, niin katsotaan jos saataisiin semmonenkin hommattua. Sen minä näin ainakin kuvista, näin valokuvista jostakin somessa, että oli puiset ne boksit. Että pikkusen on erilaista tulossa Glassilta sitten. Mutta pitemmittä puhetta, mukavaa katsoa tämänkin videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja sulle. Se on moro.